No niin. Jussi Pussin karkki nurkassa tänään testissä Black Death Ultra Salt, maailman kirpeän karkki. Mä oon tässä jo yhden on ennakkoon maistanut, mutta tehdään tästä nyt tämmönen videopätkä, että muutkin näkee, onko hyvä, että kannattako ottaa. On tilattu netiltä niin Urean nettitukosta, sitä mikä vittu nettikaupassa. Tää oli tarjoksesta 20 normihinta saatana, niin 13 eurosta. Hölvetin kallista. Mutta eihän ne tullut syödäkään saatana myrkkarit. Vittu, kato tämmöisiä jöötipalleroita. Tästä tulee heti ensimmäinen miinus, kun nämä on ihan liian iso. Lähden saatana tukehtuu pikkulapsi. Mutta maistetaan nyt sitten saatana. Pannaan tuo pussi tuonne syrjään. Nalokat sä oot. Pannaan tuosta nyt tuonne sitten inessiiviä. Tai jänskättä. Oho. On. On nää aika kirppäitä. Hyi saatana. Mitä ihmeä tämä pinnan tästä helvettiin, niin ei kato nyt enää missään. Se oli siinä sitten se. On nää ihan liian isoja. Perkele. Noniin, ei enää mahtu vittu enää millekään. Sinne meni 100 € taas. Hirmu kalliita hän on saatana. Tommonen. Ei oo mitään ihan älyttömyyttä. Kyllä näitä nyt syö, mutta ei näitä perkele, kun tää yhden ottaa, niin viikon päästä sunnuntaina taas ottaa toisen karkin. Syödä nyt saatana suutyy, jos ne uskotte. Kato, kielikin ihan musta. Oli semmonen video tällä kertaa, että heippa!